Moro. Okei. Okay. Mitä kuuluu? Tuliko sä tanssii? Ei. Mitä sä täällä teet? Ah, tota niin, niin. Mä oon soittavina niin. Sulla on makee rintalihaksi. Siis mulla on se ongelma. Mä yritin nostaa bikinit. Okay. Mä olisin lähtenyt uimaan. Niin sit ne ei mulle myynyt, kun ne sanoi, että mulla on liian treenattu. Mut taas toisaalta et sä kyllä tarvitse. Siis mitä sä soitat? Soitan bassoa. Basso. Ja suuta. Soitat sä kontrabassoa? En. Miksi? En oo koskaan oikeastaan soittanut. Musta se on ihana soitin. On, tai siis mä itse asiassa mä nyt valehtelin sulle. Mä oon kerran yrittänyt soittaa sitä. Onko se vaikeeta? Ja tota niin. Mä sain about minuutin soittamisen jälkeen sormeni rakoille. Se on hirveän kovat kielet. On. Saanko mä koskettaa sua? Siis sormia, mut muualle. Kauhan pehmeät kädet sulla. Kato, eikö oo? Oh. Sulla on muuten hienoja koruja. Kiitos. Tossa ei lue mitään. Ei, mutta tää on tota... Tein afrikkalaisen Gambiasta. Aha, ootko käynyt tota, Afrikassa? Joo, kyllä. Ja tää on sen yhden niinku sepän oppilaan lopputyö yksinäistä. Itse kun mä jätin sen sormuksen pankkoon, silloin kun mä en raskenut sitten. Jos mä vaikka tänään tai järven, tai tietohäräkkö tossa. Järvi. Lampi. Lampi. Mm. Tää on niinku kolonilampi. Joo. Ootko käynyt usein täällä soittamassa? Joo. Vuodesta. Varmaan 2005. Okei. Okay. Onko sä soittanut kauan? Mikä nyt lasketaan soittamiseksi? Varmaan jostain yläasteelta lähtien. Tai varmaan ala-asteella. Itse asiassa ala-asteella. Kuudella luokalla soitin ensimmäisen tanssikeikan. Missä? Kuudella luokalassa. Tiesikö muut siitä, että sä oot soittamassa? Koululaiset. Tiesikö opettaja? Ties. Okei. Okay. Se ei ole mikään juhla. No periaatteessa se oli semmoista, niin kuin me järjestettiin jo. Tanssihommat siellä. Ja, siis tanssihommat. Puristelitte sitten niinku naisten tissejä. Ei tietenkään. No niin. Eihän tansseissa puristella naisten tissejä. On ihan eri tanssit ne sitten, missä puristellaan. Mitä tansseja ne on? No niistä mä en tiedä mitään. Siis kun mäkään en tiedä tanssit mitään. Okay. Mä tulin tanssiin rivitanssiin, kun sykkiä pojat soittaa sitä villipuutsit. Joo. Onko sinne soittanut? Mä tiiä. Kun ne lupasivat, että mä saan niinku haastatellakin niitä, niin sitten ne ei tullut. No, mutta kyllä ne vielä tulee. Nyt täytyy ehkä netistä pyytää. Osaatko sä tanssia? Vähän. Mitä sä tanssit? Tarvittaessa mitä vaan. Eikö oikeesti? No oikeesti. Tarvittaessa mitä vaan. Oletko sä käynyt tanssikurssia? En. Sä oot oppinut niinku... Mutta mä oon itse oppinut. Oman kantapään kautta? Joo, kyllä. Tai siis tota mä sanoin, että mä aikanaan lyöttäydyin semmosiin... Löit? Lyöttäydyin semmosiin porukoihin. Mitä se on? Menin piireihin. Mistä sä? Mä tuppaan. Sä oot jossain piireissä? Ja kyllä. Mä tuppaan noin ja niin sit siellä ihmiset opettivat tanssia. No kumpaa sä mulle suosittelet? Rivitanssia vai normitanssia? Ei, mä kattelin, että ne tanssii tuolla niinku keskenään, siis tytöt ja pojat. Mm-hmm. Se voisi olla aika kivaa. Mä en tiedä rivitanssista oikeastaan. Niin. Ainut kokemusta rivitanssista on mitä tässä pulkkisessa tai sitten TV-ohjelmassa. Niin, mä sanoin siellä, koska mä suosittelen, että tuolla on tanssia. Niin, siis kurssi vai niinku oma aloitteisesti tai jotenkin? Sekä että. Sulla on sandaalit. Kyllä. Ja mulla on tämmöset. Sulla on villiputsit. Mulla on villiputsit. Okay. Ne on aika lämpöiset. Okei, okay, ymmärrän. Ehkä mä saan jonkun kevyemmän asun tässä hankittua. Ja... Mitäs täällä yleensä ihmiset pukee päälle? No, mitä vaan. Niin, mut mulla on täällä mitä vaan ja musta tuntuu, että mä en niinku todellakaan sulaudu joukkoon. Mut taas toisaalta sehän on vaan niinku, jos sitä tuntuu tavallaan, niin kun mä uskon, että ihmiset on kiinnittää täällä erilaisuuteen huomioon. Niin. En mä tiedä, uskon, että me mennä tonne nyt sekaan. Mä vähän pelottaa. Siinä on aika korkea kynnys. Noilla lihaksilla pelottaa. Aivan! Niin, mut sit miehet on juossu aina mua karkkuun. Okei. Ai ja mistähän se johtuu? Mä en tiiä. Oisko se tää hiusten väri? Se voi olla, joo. Kyllä. Tää on niin jotenkin, mä tykkään tuollaisesta. No, mä varmaan lähden ehkä lähemmäksi tonne ja sitten ehkä jos mä menen kattoon. Milloin te soitatte? Mä oon 3 partin päästä. Hei, ootteko te soittanut sen paperi? Mikä biisi se paperi on? Pekka kyseli mulle tuolla YouTubessa palava paperi, revitty paperi.
Sulla on joku kappale, coveri, jotain. Siis tahroja paperilla. Tahroja paperilla? Ei me vielä olla soittu. Soitatteko sitä tänään? Ehkä. Katsotaan. Me ei koskaan siis juurikaan päätetä etukäteen, mitä me soitetaan. Me soitetaan vaan tilanteen mukaan. No, mutta voiko sitä kysyä päätyyden päin? Voi. Se olisi kauhean kiva saada rauhaa. Okei. Okay. Kai se Fransini odottaa, kun mä menen tänään niitä katsomaan. Kyllä, totta kai. Soitat sille Mr. Fransinelle, että ei vielä. Pete, odota, mä tuun kyllä. Hyvinkään vähän semmonen paikka, okay. Että siellä ei niinku voi kerrata. Siellä voi olla tällä ihan niinku normina. Niin. No, ei, se on hyvä silloin. Mistä päin sä oot? Kemistä. Kemi. Aika pitkä matka niin keikalle. Joo, mut mä en asu siellä enää. Mä asun tuossa Toijalassa. Onko se kiva paikka? On. Se on kiva pieni paikka. Onko siellä tanssipaikkoja? No, se on yksi tanssiravintola, missä on silloin täällä tanssit, mutta... Ravintola? Joo, mutta siellä ei ole oikein, siellä ei ole tanssilavoja. Tanssitaanko ravintolassa? Tanssitaan. Siellä ei vaan ryypätä? Ei ainoastaan vaan ryypätä, joo, mutta siellä voidaan myös tanssia. Ja muuallakin kuin pöydillä. Pöydällä? Mä voisin näyttää tässä, mutta en mä kehtaa. Anna mennä vaan. En mä tiedä. Mä kuulin justiinsa tossa, että täällä nyt käyttäytyy silleen sivistyneestä. Tuossa söi nainen jotain makkaraa. Siis tarjotaanko täällä yleensä niinku ruokaa? Sitä voi ostaa, joo. Tarjotaanko solisteita? Suurimmassa osassa paikassa tarjotaan, mutta on jotakin sellaisia paikkoja, missä joutuu niinku orkesterijäsenet ostamaan kahviin. Mites täällä? Täällä tarjotaan kyllä ihan lähes mitä vaan. Lähes mitä vaan. Ihan mitä vaan. Siis lähes kaikki mitä tuolta löytyy tiskiltä. Tiskiltä. Niin, siis Tonikin kävi tossa. Tuon punatukkasen naisen kanssa. Ja sit se lupasi se haastattelu, niin saikohan sekin sitä ihan mitä vaan. Paha sanoa. Voi juttu. No, mä lähden uimaan. Niin uimaan. Mäkin menen keikan jälkeen. Toivotaan, että se tulee se tahrojen paperilla. Katsotaan. Eiköhän se tule. Okei, terve. Hyvä. Moi. Poikki.